pisteet Jyväskylään. Multikäärä on 2 kovaa taisteluja. Vierasjoukkueelta vauhtia ja hyvää yritystä. Ja palkittiin tänään 3 pisteellä. Mitä sanoo päävalmentaja Pasu? No se lähtökohtahan tähän peliin oli se, että meillä ei ole mitään paineita tässä. Että Kotkalla on se tavallaan paine, että haluaa varmistaa se sarjan nousu mahdollisimman nopeasti. Ja me lähdettiin paineettomassa tilassa ja tavoite oli, että saadaan horjutettua sitä Kotkan peliä. Ja kyllähän se ensimmäinen puoliaika oli, niin kuin meni meiltä ihan nappiin ja oltaisiin voitu tehdä vielä enemmän maaleja sinne. Okei, se oli osittain varmaan kotkalaisten huolimattomuutta, varsinkin alakerrassa, mutta hyvin me saatiin prässättyä ja se meidän pelisuunnitelma toimi hyvin. Ja toinen puoliaika sitten oli siinä mielessä vaikea, että tuo Kotka totta kai pakko nostaa pikkasen, pistää painetta enemmän sinne meidän maalille. Ja ei päästy ihan niin, tai ei päästy oikeastaan ollenkaan, semmoisia pitkiä hyökkäyksiä tekee, että se on aika kuluttavaa sitten joukkueelle, mutta hyvin pojat taisteli loppuun asti. Ja kyllä mä sillä lailla jo ylpeä tuosta jätkistä. Että ne teki ne asiat, mitä oltiin etukäteen sovittu. Te jaksoitte prässätä oikeastaan läpi ottelun ihan johtotilanteessakin, että varmaan kävi kunnon päällekin. Kyllä siellä oli aika väsyneitä poikia, mutta että sitä vartenhan tässä on töitä tehty, että jaksaa se 90 minuuttia sinne kentällä ottaa niitä juoksuaskelia. Ja kyllähän se johtoasemassa sillä lailla on aina helppoa, että sinne niin ei ole henkisesti sitä väsymystä, niin siinä jaksaa kummasti niin ylimääräisiä askeleita ottaa. Puuttu pelaajia, monta semmoista vakiokokoonpanon miestä puuttuu? Hetkinen, kyllä siinä 3 ainakin. 3, mutta kyllä sitä aika paljon puuttuu, että ei tuossa niinku valmentajana hirveästi tarvitsisi. Ei ole semmoista ongelmaa, että pitäisi miettiä, että ketä laittaa aloitukseen. No muutama kaveri vaihtopenkillä, jotka niinku pystyy laittamaan aloituksia. Sitten oli tuossakin oli 2 A-junnaa mukana, jotka ei ole aikaisemmin ollut edes meidän mukana sopeleissa. Ei ole semmoista valinnan vaikeutta, mutta se on hyvä, että pienelläkin ringillä niin jaksetaan tehdä töitä ja saadaan tulosta. Nämä A-junnut oli penkillä kuitenkin? Joo, ne oli penkillä ja sitten se toinen niistä tuli tuossa lopussa kentällä. Iso hyökkäjä. Halla vielä kysymyksiä. No ei tässä vaiheessa. Jatketaan sitten Risu. Miten? Toinen kotitappio tosi asia. Ja oliko paineita vai huolimattomuutta vai molempia? Vai miten Risu on peli? No joo, näitän varmaan sen verran, että se eka jakso ei ollut meidän näköistä tekemistä. Ja Paso sen tuossa kiteyttikin aika hyvin. Sitten toisella jaksossa saatiin pikkusen parempi ilme ja ote siihen. Ei totta kai tulos on pettymys ja pitkässä juoksussa niitä tulee, mutta se on ikävä ottaa tässä vaiheessa niitä tappioita varsinkin kotona. Mutta onneksi saatiin jonkunnäköinen paine siihen loppuun, että siitä voi kaivaa jotain ekan jakson ehkä viimeiset 10 minuuttia. Mutta tarvii vähän miettiä et ensi kerralla, että ketä laittaa kentälle taistelemaan niistä pisteitä. Tuntuuko, että semmoista taistelutahtoa puuttuu? No en mä usko, että se taistelutahto puuttuu missään nimessä, mutta pitää valita oikeat pelaat, jotka pystyy pelaamaan tietyn paineen alla ja suorittaa sillä tasolla, mitä näiden otteluiden voittaminen vaatii. Että kyllä JJK oli hyvä ekalla jaksolla ja ajoittain vielä tokallakin jaksolla. Että kyllä se oli aika selkeä, miten ne tuli siihen ja me ei pystytty sitä prässiä fiksusti murtaa ja se oli osatekijä sitten meidän ensimmäisen jakson vähän hakemiseen tekemisessä. No se kyllähän puuttuu 2 vakiomiestä tulvani ja kaivon, mutta onko ne loukkaantuneita molemmat vai mikä se? Joo, ei ollut pelikunnassa tänään. No se varmaan vaikutti siihen taas siihen hyökkäyspeliin. No joo, se pallo pitää saada sinne ylös ensin, ennen kuin ne pääsee toimiin. Että totta kai siitä niin kuin on osa pois, mutta en mä laske sen pitkin. Että niin kuin mä sanoin, niin JJK oli hyvä,
ja energinen ja se oli se, mikä niille se voiton tänään toi. Että, mietitään meidän ryhmitystä. Tuossa on nyt 10 päivää aikaa, ettei tässä voi muuta kuin käydä asiat läpi ja mennä seuraavaan, niin kuin tähänkin asti on tehty. Et harmittava tappio, joka ne kyllä on pettyneet jätkii kopissa. Seuraavaksi varmaan ihan vaikein peli Tampereella. Joo, nämä on jokainen, ettei yksikään ole sen helpompi, että on se kotona tai vieraassa. Ei ilmoakin taistele vielä sarjakaan. Kyllä, ja siihen tulee jatsit ja muut vastaan, että kyllä tämä on niin kuin loppuun asti nämä pelattu. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja molemmat. Kiitos.